Moikka moi! Katsotaan tänään niinkin eksoottinen video kuin lankavideo. Tilasin Novitan tämän vuoden pusupussin. Se oli niin kuin ystävänpäivä teemalla, kuten jo tästäkin videolta näkyy. Ja hinnaltaan tämä oli 25 euroa. Normaalisti näiden arvo oli muistaakseni 35 euroa. Ja postikuluja ei tullut. Ja tässä on tosiaankin kaikki langat, mitä sieltä tuli. Ja aloitetaan näistä isommista. Nallea tuli 2 kerää. Tämä on tämmöinen todella hempeän vaaleanpunainen. Sitten tuli taikasarjan nallelankaa. Tässä on pinkkiä, violettia, vihreää ja valkoista. Sitten seiskaveikkaa tuli 2 kerää. Tämä on vähän tämmöistä marjapuuron väristä pinkkiä, eli vähän tuommoista niin kuin likaisen sävyistä verrattuna tähän Novitaan. Tämä ehkä kuvassa ei niin hyvin näy, mutta on niissä jonkinlainen sävyero. Ja sitten on tämmöistä, tämä menisi ehkä melkein johonkin fuksiaankin, näyttää kameraan näyttää tosi semmoiselta neonväriseltä, mutta on ihan siis perus 7-vellistä lanka. Sitten pieniä kerjä tuli 5 kappaletta. 2 kappaletta tuli näitä Wulcottonin 50 gramman kerjä. Tää on Natural Collectionista. Ja molemmat on tämmöistä samaa sävyä. Ne on vähän tämmöisiä ehkä ruosteen väristä. Tää on tämmönen kupaari ehkäpä. Ja sitten loput 3 kerää on myös samaa. Eli nämä on kaikki Artesaanin 50 gramman kerjä. Ja tää on semmoista oikein tumman marjapuuron väristä. Mutta näitä tuli siis 3 kappaletta Artesaania. Ja tää oli kampanjatuote, eli jossain vaiheessa tulee sitten poistumaan myynnistä. Ja laitan linkin tuohon pussukkaan, jos se vielä on siellä myynnissä. Sinne tietääkseni pitää kirjautua, että sen voi tilata, mutta toki sen kirjautumisen voi jättää kokonaan tekemättä, niin silti saat tämän pussukan. Eli se ei ole välttämättä ehtona, mutta jos haluat jatkossa tilata, niin kirjautuminen on tietysti helppoa ja sinne tietääkseni voi lisätä kirjautuneena myös omia myytäviä tuotteita. Mutta tämmöinen pieni ostosvideo tällä kertaa. Moi moi!